No niin, Kimmo Muurinen, miltäs palu tässä korikseen maistuu? Maistuu ihan hyvältä, että nyt kun on päässyt pikkuhiljaa hyvää tai suht hyvää kuntoon, että pystyy niinku harjoittelemaan kunnolla ja pelaamaankin silleen enemmän kuin minuutin kerrallaan, niin ihan hyvin luistaa vähän malli pikkuhiljaa tässä, että vielä on vähän tehtävää, mutta hyvin menee. Mitkä on omalta kohdalla suurimmat haasteet tämmöisessä kuitenkin nopeissa aikataulussa, niin täällä itse asiassa kuntoon tässä peliä? No, harjoitella silleen fiksusti, ettei lähde rynniin ja mene rikki saman tien. En mä tiedä, onko siinä sitten sen kummempaa, että samoilla vanhoilla kaavoilla mennään, mutta se on just se, että ei tee mitään sellaista, mitä ei vielä pysty tekemään niin liian aikaisin. Mut nyt alkaa olla oikeastaan sellaisessa kunnossa, että pystyy jo harjoittelemaan ihan suht normaalisti ja vanhaan malliin. Että ei tässä varmaan enää sen ihmeempää haastetta tai riskiä enää. Miten sä kommentoisit tämän päivän peliä? Siinä tuntuu ainakin välillä olevan aika paljonkin tunnetta tämän päivän. Olihan siinä, että tasasta vääntöä, että tuossa viikas erässä tuo ratkaisu tuli. Onkohan me ei siinä nyt muutama hölmöily ja ehkä meidät pakotettiin vähän huonoihin heittoihin, että meillä jää ainakin toi, en tiedä oliko tuossa vikaserä, mutta kakkosten heittoprossa meillä on vähän surkea tuossa. Että siellä varmaan se ratkaisu on mistä se vika tuli ja sitten vähän turha tuommoinen kuumeneminen tuohon loppuun, mutta onneksi ei siinä muuta kuin vähän rintaa vasten otettu. Ihan kiva peli. Harmi, että lopussa me vähän narahdettiin siinä. Kiitoksia kysymyksiä. Se ei niin pääse täällä. No. Kiitos. Niin, me aloitetaan täällä samalla kysyä. Peli tuntuu olevan aika paljonkin tänään tunnetta, että miten kuvailisit tätä tämän päivän vääntöä. Sanoisin ehkä niin, että alku oli meiltä vähän jollain tavalla hengetöntä, että vaikka lähdettiin sillä mentaliteetilla, että nyt pitää, että otettiin ensimmäinen kotitappio tuossa edellisessä pelissä, ja että pitäisi saada niinku vastustajalta noita niinku vahvuuksia pois, mutta ne pääsi heittämään alkuun aika hyvin, ja sitten tuli ekasta erästä sellainen niinku skorauskilpailu, ja ei niinku kontrolloitu tuota peliä ehkä puolustuksellisesti, mitä ollaan totuttu tekemään ja halutaan tehdä, sitä kautta sitten tietenkin tulee enemmän tunnetta siihen, kun peli on niinku tiukka ja oikeastaan päästiin vasta tokaan puolella sitten niinku kontrolloimaan puolustuspään kautta sitä ja saatiin niinku vastustaja kuumenemaan pitkin peliä ja pelin jälkeenkin, ehkä siinä oli sitten se tärkein, että poitettiin niinku puolustuksen kautta ja sitä kautta saatiin sitten vähän helpompia niinku hyökkäyspään siirtymisiä ja avoimia paikkoja. Niin tässä omassa pelissä ainakin tuonne katsomun näytti, että niin sulla oli varsin hyvä puolustuspäivä tänään sitten jatui ratkaisut. Ratkaisi vaan kolmosen tuohon, niin ilmeisesti tyytyväinen tämän päivän peliin. No joo, kyllä joo, että puolustaminen on vähän sellainen, että en tiedä onko siinä hyviä vai huonoja päiviä, että se on ehkä on sillä tavalla onnellisessa asemassa, että mun vahvuus on puolustaminen ja sitten hyökkäyspää tulee sitten sen kautta, että se oli vapaa paikka, mistä kolmosen heiti ja hyvä, että meni sisään ja näin, mutta puolustus on sellainen, että kiva päästä hiilostamaan vastustajan takamiehiä niin kuin fyysisesti ja henkisesti. Painaako ottelutaudissa erityisesti henkisellä puolella, mutta se kuitenkin nyt oli keskiviikkona oli peli ja nyt tää pelää niin. Ei oikeastaan kummallakaan puolella, että ei mulla ainakin tykkään tosi paljon niin kuin, että on paljon pelejä ja on ollut paljon puhetta siitä, että on liikaa pelejä sarjassa, niin en tiedä, että itse ainakin koen, että meille se sopii ihan hyvin, että meillä on aika laaja rosteri, vaikka loukkaantumisia onkin ja on oikeastaan niin kuin kiva päästä pelaamaan enemmän, että vaikea olisi nähdä, että reeneissä saisi niinku yhtä kovaa intensiteettiä kuin esimerkiksi tänään, että jos olisi maanantaina reenit ja perjantain peli, niin väitän, että kovin moni jengi ei saisi tällaista virettä ja tällaista niinku reeniä ja settiä päälle. Niin Pekka, tänään tosiaan tunnetta aika paljon tuossa ottelun aikana ja varsin hyvä hyökkäyspeli ja alkoi aivan käsittämättömällä heittopelillä. Mitä mieltä olet? Tällä pitää olla. Katsotaan, luulen, että me ollaan playoffissa vastakkain, niin katsotaan, että ei me anneta periksi. Että tällaista niin kuin on tällä tasolla. Perinko pelaa aika kovia pelejä Baltic Leagueassa ja pelaa niitä edelleenkin. Kyllä, me halutaan näyttää, että me ei meitäkään niin kuin jyrätä ihan noin vaan. Että me tuolla ollaan varten otettava vastus, paitsi myös pelitaidolta myös muualla. Että tänään vähän proppu palo. Se oli vähän huono juttu, vaikka se oli pääteemoista, että säilytetään malttimme, että tapahtuisi mitä tahansa, koska täällä tapahtuu, sattuu ja tapahtuu, kun pyritään pelaamaan, ja tämä on kaikki pelkkää positiivista, ei siinä mitään.
varsinkin amerikkalaiset takamiehellä pää pimahti siinä. Siinä hieman, että siitä se lähti koko tilanne. Että esimerkiksi tämä lopputilanne siitä, että se lähti riistämään lehdolta palloa, joka oli pakko tehdä korjaa. Sitähän korjaahan ei saa tehdä tuossa noin kuin tämän koodiston mukaan. Ja siitä tuli sitten, mutta kuten sanottu, että me ei pekaan aleta tönniä, että kyllä me pidämme puolen. Mitäs Muurinen on tullut joukkueeseen, varmaan sun kannalta niin hieno homma, että saatte tuon tason paluu muuttajan, jos näin voi sanoa, tuohon joukkueeseen. Ja niin. Onhan se, että se on pitkällä tähtäimellä erinomainen homma, lyhyellä tähtäimellä vähän hankalaa. Että meillä on kuitenkin tietyn näköinen konsepti ollut tuossa, mitä ollaan tehty koko vuosi. Ja Kimmon kanssa pitää koko ajan varoa sitä, että niin kuin se ihan itse tuossa sanoi, että ei harjoittele liikaa ja ei pelaa liikaa. Että joutuu vähän katsomaan minuutteja sitä kautta, että ei sen mukaan mikä näyttää hyvältä tuolla kentällä. Mutta siis menee koko ajan eteenpäin ja on ollut koko ajan parempi ja parempi. Ja tämmöinen hämmästyttävä ulottuvuuden. Niin varsinkin puolustuspäässä. Kovat pelottaneet. Joo, kyllä. Mutta voi uskalla peluttaa enemmän. Mutta ehkä sitten, kun me seuraavan kerran kohdataan Pyrinnön kanssa, ehkä sitten pystyy pelottamaan. Mitkä oli sun mielestä ne asiat kentällä, mitkä tänään niin käänsi tämän pelin Pyrinnön? No kyllä, se Pyrinnön niin kuin taktinen ovelus siinä, että millä tavalla ne lähti ottaa meidän muutama avanpelaaja veksi. Siinähän se oli jälleen kerran, eikä se mitään yllättävää ollut. Kiitoksia. Kysymyksiä? Jos ei, kiitoksia. On sen verran. Tieti, mikä kommentti ottelusta? Ensinnäkin tällaiseksi arkirunkosarjapeliksi mun mielestä oli aikamoisen hyvä peli. Että siihen tietysti tarvitaan kaksi joukkuetta ja meillä on Honkaa vastaan varmaan tässä on jotain tiettyjä matchupia, jotka sitten pelaajat sytyttää vähän toinen toiseen, jotka on kilpailijoita. Niin mun mielestä nämä Honka-kohtaamiset on vaikka me nyt vietiin 4-0, mutta taisi olla tätä ennen 7 euro suurin. Eli se oli ne oli kivoja pelejä. Nämä vei varmasti tätä lajia eteenpäin ja myös yleisö tykkäs. Ja ensimmäisellä puolella me oltiin vähän flegmaattisia, vaikka meillä oli teema ennen matsia, että me ei halutaan katsoa heittokilpailu Honkaa vastaan, koska tässä liigassa ei oikeastaan ketään toista joukkuetta, joka pystyy olemaan noin hyvä heittokilpailussa, vaikka Honkan 3. heittoprosentti ei välttämättä ole niin kuin kovin hyvä, mutta siellä on pelaajia, jotka sitä pystyy luomaan sen heiton ihan, että tietysti niin kuin parhaat heittojoukkuet prosenttilaisesti on Kataja ja Kotka, mutta ei siellä pelaajat pysty luomaan omaa heittoa sillä tavalla kuin Hongassa. Ja sitten kun ne rupeaa pistämään palloa koriin, niin siinä on aika inhoittava olla ja tauolla oltiin siinä tilanteessa. Ja harvoin on, sanotaan, että muistuttelin vähän ehkä terävämmin joukkuetta, että meillä puuttu fokus, meillä puuttu kommunikaatio. Kaatio puolustuksesta, mutta sitten kiva juttu oli, että toisella puolella kun pelaajat otti itseään niskasta kiinni ja rupesi tipaamaan. Ja kyllähän se tietysti niinku, aina se kulminoituu, sitten joukkuepuolustuksessa on 5 yksilöitä ja se kulminoituu johonkin. Ja kyllä mun mielestä tänään oli niinku Ville toisen ratkaisevan effortin tuonne kentälle. Ville sai erinomaisen hyvän kontrollin palloa. Ja sitä kautta sitten kun nähtiin, että pallolinja on vähän vaikeuksissa, niin pallottomat tuli vähän rohkeammin vielä syöttölinjalle, että me saatiin Honka ulos pelialueelta. Ja sitten sen jälkeen niin meillä on älykkäitä 1-1 pelaajia, että Honka jäi tällaisen broken playhin aika paljon ja rupesi pelaa 1-1, niin sitten meidän pelaajat osaa kyllä ottaa ne assignmentit tai ne, mitä kaveri tekee aika hyvin pois, plus sitten, että siellä niin kuin ymmärretään, että mistä voidaan auttaa ja mistä ei. Että kyllä niin kuin, varmaan meillä on niin kuin joku joukkuetaktiikka, missä tuossa Arto ja Lasse ja ehkä mullakin on siinä joku osa ja Arpa, mutta joukkuetaktiikkaa ei pysty muodostamaan, jos ei sulla ole riittävän rukeita pelaajia. Että se on kuitenkin viime kädessä niin pelaajista kiinni, että on niin kuin henkilökohtainen taktiikka kohdalla, että jolloin pystyy sitten niin kuin myös joukkueena olemaan vähän älykkäämpi kuin puolustaa vaan ihan tietyn etäisyyden päässä aina tietyssä kohtaa kuin palloa, mikä on tällainen klassinen konseptipuolustus. Että ehkä meillä on tällainen konsepti ja scout-puolustuksen välimuoto. Tuossa Ville sanoi, että kiva pelaa tällä tahdilla, mutta ainakin alussa vaikutti, että niin tietyllä tavalla joukko oli jopa hieman hermostunut siinä ottelun alkaista, että ei ollut ihan semmoinen normikonsepti, että niitä oli ehkä ylikierroksillakin. No joo, ehkä varmaan jokainen ammattivedolle ainakin tietää sen, että mikä on Eurocupista tippumisen vaikutus seuraavaan peliin, että kai se on niin kuin eri joukkoja käsittelee eri tavalla, mutta laskennallisesti kai siinä on joku pieni letdown vaikutus. Ja mä en osaa sanoa, siis ei me niin kuin, kyllä me keskittyneitä ollaan, ja totta kai meillä on mahtava tilaisuus, että meillä on
taistelemme edelleen runkosarjan voitosta, ettei se nyt ole niin pelaaman tai kuoleman kysymys. Kyllä lähinnä meillä on se, että me halutaan joka matsiin valmistautua mahdollisimman hyvin ja pelata mahdollisimman hyvin. Ja vielä niin kuin tärkeimmät matsit, että meillä on kuitenkin Baltian liigan bronssiottelut, me edustetaan siellä suomalaista koripalloa. Ja kyllä se on niin kuin, tavallaan, meillä on niin kuin vastuu siitä, että pelataan siellä hyvin ja ne on niin kuin, tietyllä tapaa vielä tärkeimpiä pelejä tällä hetkellä kuin nämä kodisliigan runkosarjapelit, mutta ei me niin kuin missään vaiheessa kautta olla tehty eroa siitä, että mikä on tärkeää ja mikä ei, vaan jokaisen matsin ollaan pyritty valmistautumaan samalla tavalla sillä idealla, että se vie meitä eteenpäin. Ja jos ne matsit vie riittävästi meitä eteenpäin, niin sitten me nostellaan panteria täällä, mutta sitä ei onneksi tarvitse vielä tietää. Mitäs Kelvin Lewis, oliko alaraaja vamma vai joko on tervehtynyt? No ei ole ainakaan vielä tervehtynyt. Mä niin kuin jotenkin vierastan näitä, että ei saa kertoa asioita, mutta en mä tiedä, että tällainen ohjeistus on tullut. Tämä on Suomen laissa. Niin. Mä en huomannut kysyä Kelvinilta, että saanko mä sanoa mitä. Mulla ei ole... Mutta eihän se saa sanoa sullekaan. No kai mä nyt saa Jumala sulle kertoa, jos mulla on sormi kipeä, että mulla on sormi ei, kipeä. Ei, kun pitäisi maksaa satsasin palkan, sille sä saat lain mukaan kertoa. No joo, mutta siis mun mielestä tämä on ihan typerää höpölöpöä, että mun mielestä pitäisi, niin no, vastustajan koutsi näki, että nilkka meni, ja mä en aikaan pysty sanoa, että se olisi väärässä. Joo, selvä. Mutta siis ylipäätänsä mun mielestä tähän niin kuin kaikki siis tämä, että mun mielestä kokoonpanot pitäisi ilmoittaa etukäteen, ei se niin kuin tällainen salailu ei mitään muuta kuin lajilta pois, mutta joku ihmiset kuvittelee, että se jossain toisessa lajissa on tällainen kulttuuri, että ei saa kertoa asioita, niin se olisi hienoa koripallossakin, mutta se on päinvastoin koripallo. Fiksuja ihmisten akateeminen laji, mun mielestä täällä niin ei tarvitse liikaa piilotella asioita. Kyllä loppujen lopuksi paras jengi voittaa aina tuolla kentällä.